Eli moikka vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään sitten me ollaan heittämässä talvifrippaa. Jos sä oot käynyt jo heittämään talvifrippaa, niin laita tuohon kommenteihin mikä rata ja missä se on ollut. Kiitos kun katsot mun videon. Muista tilata mun kanava ja tykätä videosta. Se tilaaminen ei maksa mitään. Tilas nytte.